Huhuhu! Takasi! Missä se vuori? Mitä toi tuonne kamalasta messu? Kuule, jos se sai vaikka hanhilt köniinsä. Jesus, nyt se katto tänne päin. Oh. Tule tänne päin, tänne päin. Juu. No niin, jäi kiinni. No niin, jäi kiinni kauhia. Matkaamasta nyt. Hei, huhu! Pääas, pääas. Oh. Ai jee, se näki meillä nyt. Mitä nyt? Olen niin kuin et olisikaan. Joo, ei tää kettä oo. Mitä sä ölmöilet? Joko sä sanoo siis turva kiinni? Okei, sitten. Mä sanoin, eikä mä sanonut. Mä suokkaan anteeksi. Älä syö meitä! Sä et tykkäis! Me maistutaan pahat! Niin, tai mä en maistu, mut toi ei! Ai saalat, naljailee seinätalia! Kameeli! Peura! He saalainen! Sori. Nyt on tosi paha mieli. Okei, sori nyt. Anteeks. Ku en näe salos käynyt. Mä en aio syödä teitä. Aika syllättävä käänne. Niin mä olen taukki ja toi on choukki. No mitä Nalle? Älä sano noin. Sori, herran alle. Ei, kattokas kun mä en oo karhu. Ai kattos, sehän onkin majama. Sun siunakko. Tiedättekö te vuoren, jossa maa yhtyy valoon? Ei, sori, majama. Ei oo karhu. Mä en oo karhu, vaan majama. Eiku, mikäs mä olin? Ihminen! Anteeks, mitä? Alun perin mä en ollut karhu, vaan ihminen. Mun veli tuli taivaasta ja taikoi mut. Aha. Seko mä? Ite ole. Hei, se on hullu. Mikä nyt? Ei, kun toi majava, tuossa noi, se on hullu. Mä en oo sekasi. Kuhukas, niin sanoo se. No kerroks mä? Ai mitä? No jos mä nyt kerron vai. Kato, eihän mäkään oo hirvi. Ai et vai? Mähän olen orava. Ai niin, tosi on. Niin. Ai niin, aivan oravahan se siinä on. Ja mähän muuten katoni, niin mä olen ahma. Kuunteles tätä. Mitäs Nalle nyt? Turhaa mä näille taliaivoille puhun. Tarkoitat orava? Ja ahma. No mä etin sen ite.